Morjesta pöytään. Hei, tänään aletaan taas ropaa Volsseeni, mutta tänään on vähän sellainen ei niin kriittinen aihe. Tässä mun Volvossa on ihan uudesta minun omistuksen aikana niin on ollut sellainen kriittinen vika, mikä ainakin allekirjoittanut, että häiritsee, kun on vähän sellainen pikkutarkka näiden autojen suhteen, vaikka kyseessä on tällainen talvipiiska. Mutta siinähän oli sellainen, jota ei huomannut, kun putki oli poikki, että se rahisee jonkun verran, kun sillä ajelee. Se rohisee, lyö vaihteen sisään ja lähtee tykittää baanalle. Niin nyt olisi korkea aika lähteä korjauttaa sitä vikaa siitä, niin lähdetään ihan ekaan selvittää, että mistä se ylipäätään se johtuu. Katsotaan, saadaanko korjattua tässä jaksossa. Se on varmaan tukilaakeri. Tukilaakeri meillä jollottaa. Me ei mitään muuta vikaa keksi. Vai nää pyörätkään pyöristäkään kuuluu oikein mitään erikoisempaa ääntä. Jonkunmoinen jollotushan täällä sisällä kuuluu. Niinku kuulette, mahdollisesti. Ainut mahdollisuus on, että tukilaakeri on siellä finaalissa. Joka tarkoittaa, että ei ole mikään vakava juttu kyllä kyseessä. Hyvä juttu siis. Okei, heitin auton pukeille. Tosiaan tähän jyristää jonnin verta ajossa. Ja sellainen ikävä rohina. Mä siinä yhdessä kohtaa kattelin ja yritin tutkia sitä pukeilla, pyörittelin vaihe päällä ja kävin kuuntelee pyörän laakerin vierestä perästä ja toiselta puolelta. Sitten se selvisikin, että se tulee tosta kannatin laakerista. No ei mitään. Meikällä on tulossa kannatin laakeri, brännäri, tilasin torista, joku jantteri oli myymässä sitä, niin se ei ole vielä tullut, mutta me voitaisiin ottaa kartaani irti tästä valmiiksi. Ja sit sitä ei tarvitse kuvaa tässä pöydällä työstää, pitää vähän siivoilla, mutta sit se pääsee suoraan työstämään, mutta nyt voitaisiin lähteä irrottaa kartaani ja siihen kannattaa tosiaan ottaa tussi mukaan, niin saat merkattua, että se menee samaan kohtaan ensi kerrallakin. Kardaanin rempassa, niin tuosta päästä on napattu, pultsa on nyt siellä. Se on 19 siellä pulttikoneella, iso pulttikone, tää jaksanut tää pikkumopo vääntää auki, niin sillä saa auki ja sitä avataan tuon pää tosta ja noin pitää irrottaa. Mä en tosiaan saanut tota auki, niin kokeillaan saadaanko pelkästään nää irrottamalla kartaani pihalle. Toi käydään ottaa kartan. Tuolla on merkintä. Näkyy tussilla. Sitä Noniin. Se on. Siitä piestä irti. Ei oo muuta yhtään väliä 400 tonnia ja tuon Volvon Kardaanin ristikko. Sitten napataan noin vielä. Voi. Se ei just mahtuu tästä. Jos tää kardaani katkee kesken, se vois merkitä tuohon. Eli nyt merkitään toi tohon ja sitten mä vedän nää irti, niin saan ne kahdessa osassa pöydälle. Niin katsotaan sitten, tää on niin hankala paikka kuvata. Eli tohon merkitään, että saadaan varmasti samaa kohtaa, että on tasapainos, ettei jurise sitten tää yksinään. Nyt on mestari saanut kartaanin kartanolle ja tarkkakorvasimmat, tai ei niitä tarvi olla edes tarkka korvaa, ne kuulee. Tää on aika loppu. Näkee, että tää kumikeyski on aika puhki jo. Tää on aika valmis. Tää laakeri. Katsotaan miten tää saadaan tästä kikkailtua veke. Joo, ei tän kuule ihan tälleen kuulus lähtä. Tää on kyllä aika valmis tää laakeri. Mä en tiedä miten tää on kannattavin. Pitäisikö se rälläköidä vaan tosta vai kuinka? En tiedä.
huomenna tulee laakeri, niin siihen mennessä olisi ihan hyvä olla tää veke jo. On nää kova rautaa nää Volseenit. Otin tän rättinivelen irti ja täällä lukee Made in West Germany. Eli tää on alkuperäinen, koska tää on 90 vuoden, mut 89 tää on valmistettu. Eli tää on alkuperäisosa. Niin onhan tää aika valmis, mut 35 vuotta vanha kumi. No, kyllähän se vähän saattaa kulumisen jälkiä osoittaa, mut ei se kuule mitään, kun ei se ole vielä revennyt. Ja kun tää on talvipiiska, niin tärkeintä on, että se on sellainen, että se ei rohise ja klonksuu ihan miten sattuu. Tää on kuitenkin ihan hyvä vielä. Ei oo ihan revennyt tosta noin niinku Pemarit oli itellä, mut aika nättiä. Sijoitetaan rälläkkä kauniiseen käteen ja aletaan tosta kairaamaan, niin päästään tuonne ruosteeseen asti. Niin saadaan tää tästä pois, niin katsotaan miten tää lähtee tästä rakentuu. Tää tuhoutuu. Tuttu kesähaju tuli kummin poltto, kun alkoi tätä kärryttää tässä. Se lähti siitä vekeen. Kuinkaan tää olisi järkevin? Tietysti ollaan ulos vetäällä, jos taloudestamme löytyy sellainen. Tällä. Löydän lattarauta tohon ja vedetään täällä laakeriveturiin se veke. Ai että, lähtipä herkästi ja kun voidaan huomata, niin on aika rapia laakeria. On aika hyvä aika vaihtaa tää. Ei mitään. Huomenna palataan asiaan. Morjesta taas, hei. Päivä on kulunut ja laakeri on palannut tänne. Ja sehän löytyy tästä. Tässä on joku hemmetin pölykilpi. Mutta mä en tiedä. Se voi olla oikeastaan tossa. Niin sehän laitetaan tietysti tää pölykilpi eteenpäin osoittamaan, koska sieltähän päin se kaikki shidi tulee, mikä niinku tuhoaa sen laakerin nopeammin. Niin mä veikkaan, että se kuuluu olla näin päin juuri, että se estää tuolta suunnasta tulevan pölyn eli keulasta. Mut niinku huomataan... Ai saakeli, se on muuten Timmi. Vähän kyllä näyttää, että se ei oo kyllä nyt ihan keskitetty, mut... En hemmetti, voi vittu. No. Tärrätkö ihan sama tällä hetkellä mulle? Se rois niin paljon tonne sisälle se vanha, että se nyt oli revennyt muutenkin liitoksista, että se nyt ei sen parempi oo. Tää maksoi 10 ja tää on ihan uusi. Niin heitetään se siihen, heitettiin vähän rasvaa. Otetaan oikein koko hylsy, tää on nyt 4/6. Näitä ei löydy nimittäin joka taloudessa. Heitetään tohon. Haan tuolta nuijan. Lyön peltorit tiehään ja naputellaan paikalle. Katsotaan. Mun se on jumaleissani kumma, kun sen hakkas siihen, niin siitä tuli hiton tahmeen. En tiedä, voiko se olla, että se laajenee sen verran toi sisäkooli, että se tiukentaa sit välystä siellä. En tiedä. Jeps, napautin sitä kerran tonne päin ja se löystyi ja mä huomasin, että toi pölykilpi lähtee pyörimään siellä. Niin tajusin, että se pitää lyödä tänne tappiinsa. Ainoa mihin se ottaa on toi kumikehys tuolla, eli se ei haittaa. Se kyllä hävii sieltä ajastaa se välys sieltä, mutta parempi se on, että se on pohjassa. Eikä sit kun mä löin sen irti, sit se jäi vapaasti pyöriä ja se ei oo hyvä. Heitän sit nää kartaanin pätkät toisissa paikalle ja tässä kartaanissa mulla on punainen merkintä ja tässä on pieni musta merkintä tossa, niin ne heitetään samaan kohtaan, niin ei sitten tärrää ihan älyttömästi. Mun on vaikea kuvaa tää, mut heitään nää paikalle ja homma etenee sit tässä autossa sen suhteen, niin katsotaan sit taas, että mitä seuraavaksi. Saatiin vaihdettua nyt vihdoin se. Rytkin sinne paikalta ja noin pulttikone ja kakki. Niin nyt on testin vuoro, että mitä on käynyt jurnuttavalle laakerille. Sehän kuuluu, en tiedä kuuluuko videossa, mutta ainakin se kuuluu tänne sisälle hemmetin kova. Niin lyödään nyt käyntiin vekotin. Okei. Sitten lyödään
Ei kuulu mitään. Lyödään vähän isompaa, lyödään suoraan kolmonen. Eikä muuten rohise kannatuslaakeri. Täältä kuullaan, että pyöränlaakeri on jo seko, mutta se löytyy pöydältä, mutta käydään tuolla alhaalla. Kartaani pyörii puhtaasti ja siististi ja hiljaa. Ei mitään heikkoa. Se pyörii siististi. Ainoa vaan, nyt pyörii toi pyöränlaakeri kuolee ihan just, mut ihan hyvä tilanne. Pikkuhiljaa tästä tulee parempi auto ajaa. Jossain kohtaa pitää tuon pyöränlaakeri repiä tuolta irti ja vaihtaa se ja ei tässä enää pahemmin hommaa oo. Nyt lähtee taas nukkumaan, niin jaksetaan taas toiseen päivään. Ei mitään. Moro.